Saloneltiin niin tyylikkäänä. No saadaan tästä pienellä. Meneekö Matti tonne noin? Joo. Meneekö ryömimään sinne Sekka? Joukot koossa, ketä? Melkein kaikki on puuttuu vielä. Arska puuttuu ja toi Julle. Julle. Eikä muita. Mitä loput tuleekin matkan varrelta. Mä ajetaan normaali reitti ja asia on selvä. Mä katon vielä, jos Artoa näkyisi tässä jossain. Aha, siinä tuleekin vänni. Vänni tuli. Selvä. Mä kurkkaan tosta kulmalta vielä. Kotkan kaupunki, Kotkan työväen palloilijat ja kotkalaisten tavoite lokakuussa 80. Viime vuoden Suomen Cupin loppuottelijoista toinen oli KTP. Sen edellisestä Cup-mestaruudesta oli ehtinyt kulua jo 13 vuotta. Loppuotteluun se ei ollut yltänyt 12 vuoteen. Seuran maine alkoi jo haalistua. Lokakuun 19.80 edessä Helsingin stadion ja vastassa stadionilla Valkeakosken haka. Taakse jäävät rauhaisa syyssunnuntain aamu Kotkassa ja kannattajat. Olen kerran pelannut Petroskoi kentälläkin aikana nuoruudessa, kun kaveri potkas mahaan, niin kyllä sen uskoo, että se on kovaa peli. Joo, kyllä. Jalkapallo? Jalkapallo, joo, kyllä. Se on silloin sota-aika. Miten muuten sä oot pelannut? Ei minä ole mitään, minä aikanaan vähän juoksentelin. Jaha. Joo. Minä oli Petroskoi urheilukentällä aikanaan juoksentelin. Joo. Silloin nuoruudessa. Aha. Nyt en minä juo yhtään mitään, minä juon vaan kaljaa. Kotkan TP! Pelatkoon TP ja haka! Multa katkes raka! Kerrotaan! Meillä oli tilattuna ihan yksityinen bussi! Samaan aikaan kun KTP-jalkapallojoukkue jo lähestyi stadionia, joukkueen kannattajien linja-autot täyttyivät vielä Kotkassa yksi toisensa jälkeen lähteäkseen kohti Helsingin stadionia ja Suomen Cupin loppuottelua. Vilkkain lähtöpaikoista oli paikallisen urheiluväen suosima urheiluhenkinen ravintola. Me vaan autoon, me lähdetään ihan heti. No käy äkkiä, me lähdetään ihan heti. Heti kun saa auto täyteen, silloin lähdetään. Joo, heillekin sun listassa. Heillekin. Niin kännä. Oh, very well. Hei! Tuolla me sit laulaa siellä jossain vaiheessa. Hei! Muista nyt huutaa, että haka. Hei, ollaan! Hei, kun ei! No niin. Hei! Ja näin lähti linja-autoista 7. Sisätiloissa odotettiin seuraavia. Nyt lähetään toi auto taas pääsee lähtee taas seuraamaan. Hyvä helkeä! Kotkan TP! Kotkan TP! 2-0! Kotkan TP! Eri puolilta Kotkaa lähti parisenkymmentä bussillista jalkapalloilun ystäviä pääkaupunkiin. Bussien lisäksi lukematon määrä henkilöautoja kuljetti kotkalaista urheiluväkeä Cupin loppuotteluun. Loppuottelun yleisöstä Helsingin stadionilla noin kolmannes oli kotkalaisia. Heikkilä ja Laamanen. Heikkilä ja Laamanen. Mikä? Heikkilä ja Laamanen. Mutta ennen kuin oltiin näin pitkällä, oli Kotkassa lyöty vetoja siitä lähtien, kun selvisi, että loppuottelijoista toinen oli oman kaupungin joukkue. Toisilla vedonlyönti jatkui vielä loppuottelupäivän aamuna kotikaupungissa, toisilla linja-autossa. Jos mulle 50 nyt pelätään. 2-1 tulee ottelu. Palkeen voi haka. Ei ikäpäivä voita. 5 bussia, 20 bussia on Kotkassa mennyt. Se on pakko voittaa. Minä olen hyvin pettynyt, että KTP voittaa.
Skottalaiset on liian hitaita. Hitain! Näinkin väitetään. Tiedät mitä hei? Ne oli 60-luvun katsoneet matseja. Ja KTV:n parhaat pelaajat oli ekana hämärät. Se on Kotkalan kapakka. Ne oli ekana pelin jälkeen. Ei voi syyttää hitaudesta. Ennen kuin kannattajat oli, niin pelaajat oli ennen siellä. Ei voi syyttää hitaudesta. Perusluonne on, että voitetaan. Joo. Ja siellä on yksi sellainen peruri, kun Pomo Eriksson, Kalvi Eriksson. Kaikki sanoi Kotkassakin, kun ne nousi toiseen divisioon tai tipahti. Kale tuli silloin, tuli KTP pakiksi. Ei mahu kun noustaa nyt. Ei mahu kun noustaa nyt. Ja vielä se pelaa siellä. Se on niin peräänantamaton kaveri. Suomen jalkapallo on niin huono taso, että siellä pärjää pelkällä yrityksellä, hirveällä yrityksellä. Miten olosuhteet vaikuttaa jalkapalloiluun Suomessa? No vaikuttaa. Vaikuttaa ilman muuta, mutta Suurin vika perkele urheilusta. me ollaan yksinäisiä. Monittomia. Miksei me jumalta niin me lönkätään, hölkätään, mutta ei jalkapallo koskaan sovittu. Sen takia, että meillä on liian luonne. Luonne vikataso, suomalainen. Me emme jaksa harjoitella 300, 400. Tuleeko koskaan hallikohta? Toivotaan. Ei täyttääkö me ainakaan yhtään halliin. Ja pitäisi olla jo. Tuleeko koskaan hallikohta, jalkapallohalli? No ei tule varmasti, niin ei ikinä. Siis jokainen urheilija. Mun mielestä, jos haluaa huipulle, laji kuin laji, niin se pääsee. Se on itsestään kiinni. Siitä on kiinni. Joka urheilulaji. Mikä on rautaa? Onko aina sama tunnelma näillä matkoilla? Ei oo. Ensimmäisellä matkalla, mitä minä lähtin, niin olin ihan selvinpäin ja minä päätin, että enää en lähde. Ei voi mennä. Mitä tärkeämpi ottelu, sen parempi tunnelma. En minä nyt sitä sano, että mitä tärkeämpi on, mutta että tunnelmahan se nousee itselläkin sillä, kun on vähän sen. Miten tappion hetkellä, kun tullaan takaisinpäin, onko hiljasta porukkaa? Ei tietenkään. On hyvä reissu. Emmehän häiritse. Ei, käydään sisään vaan. Onko tämän päivän ottelu myös huipputapaus tuomarille? No, totta kai se on. Se on yksi semmoinen ensikertainen ja ainutkertainen, mitä jokainen tuomari saa, on yksi kupi finaali. Ja näin ollen se on ainutkertainen tapaus. Sellainen tärkeä ottelu rasite. Ei se rasite ole ikinä. Se on suuri haaste. Pikemmin niin päin, joo. Kun tämmöiseen otteluun valmistuu, niin suunnitteleeko siinä jotain valmista linjaa, esimerkiksi tiukkaa pelin hallussa pitämistä? No etukäteen tietysti on se, että jokainen ottelu on omansa ja pitäisi pyrkiä siihen, että antaa pelaajien pelata mahdollisimman kovaa ja mahdollisimman paljon, reilusti. Ei siinä mitään erikoistaktiikkaa joka otteluun ole, vaan se on ihan yleinen oman tuomarin linjansa. Mikä joukkue on tämän päivän suosikki? Minun suosikki ei ole kyllä mikään, vaan molemmat on hyviä joukkueita. Pelaavat kovaa ja panos on aika kova tänään. Se alkoholin käyttö pitäisi alkaa pikkuhiljaa lopettamaan, että päässään taas sinne stadionille. Niin. Suuta kuivaa. Ai anteeksi. Nyt kun lähdetään autosta, niin sit ollaan ihan hiljakseen mennään sinne lippuluukuille ja mennään sisälle asti. Ihan hiljakseen. Huuetaan vasta pelissä. Ja nyt jos ei kukaan muista auton numeroa, se on numero 12. Ja auto lähtee 15 minuuttia pelin jälkeen. Helsingin stadionilta. Siihen minne auto jää. Joo. Vedot on lyöty, eväät syöty. Helsingin stadion lähestyy. Linja-autossa on tunnelmaa. Loppuottelu voi alkaa.
Vuoden 1980 Suomen Cupin loppuottelu oli hyvää kansallista jalkapalloilua. Myös ottelun ilmapiiri poikkesi tavanomaisesta suomalaisissa jalkapallokatsomoissa. Molemmilla joukkueilla, Kotkan työväen palloilijoilla ja Valkeakosken Hakalla, oli mukanaan yhteensä tuhansiin nouseva innostunut ja innostava kannattajakunta. Joukkueiden kannattajien merkitystä loppuottelun sähköiseen tunnelmaan ei voi aliarvioida. Yleisö on osa urheilutapahtumaa. Molemmilla joukkueilla oli paljon pelissä. Paitsi katsomossa ja kentällä, se näkyi myös niiden välissä, vaihtopelaajien ja huoltoportaan penkeillä. Älä päätyy! Oikein on. Hyvä KTP! Kiinni! Älkää antako purkaa! Ei hyvä on. Kiinni sieltä! Vähikki. Noin! Joo, hyvä Juse! Kiinni! Rauhaa! Älä alaleikkiä! Noin, nyt on hyvä. 5 minuuttia! Nyt on! Jalkapalloilussa rangaistuspotkulla hyvin usein on ratkaiseva merkitys. Tämän ottelun rangaistuspotku syntyy näin. Valkeakosken Haka johtaa ottelua 1-0. Kotka saa rangaistuspotkun. Tunnelma stadionilla sähköistyy entisestään. Pelitilanne tasan 1-1. Tänne vielä vähän. Hyvä on. Kyllä. Näytä. No yliajalla tekivät maan. Pari minuuttia varmaan huolimatta. Eikö me olisi pitänyt taklaa kaveriin saa? Mulla on niitä taklaisia. Ei se mitään maa. Maalista maasta. Maalista maa. Sitten pojat, molemmat puolustajat ja alapää. Varo, hei! Silloin kun hoidetaan tää sen jälkeen vasta puhutaan. Molemmat puolustajat ja alapää, varokaa niiden heittoja heidän puolustusalueelta sekä kulmapotkuin. Pyrkikää välttää niin. Pelatkaa mieluummin rauhallisesti arskalle ja alapäähän se pallo ennen kuin lähdette roitimaan mitään. Pomo, itse luottamus ja pelaat itses peliin mukaan. Et lähde hakee mitään avauksia pitkin sivurajaa pitkin. Se hölttyisi siinä. Pelaat, kun saat katkaistua niitä aina tarkalla ja sinne. Sieltä tiedät mikä on kuvion nimi. Ei siinä on mitään. Sitten painoin sen, että se on maata myöten, ettei missään. Häh? Molempi niin se olisi mennyt. Niin, jos mä olisin vettänyt sitten, mitä minulle riennän vaan.
Ja tää on tärkeintä, että Julle, Ape ja Ari, teidän yläpuolella on vapaat miehet, jos niitä on. Tiukemmin! Kymiläisten kaksintaistelu rajummin vielä. Ei sun tarvi, kun hoidat. Kun silläkään ei ole paljon, niin asia on kypsä. Mut muistakaa, meillä ei ole mitään hävittävää. 2 yhtä ei kannata lähteä turvaamaan. Ja seuraava rankku, jos tulee, sen vetää Arto. Eikö enää luoteta? No ei nyt uskalla tässä matsissa. Seuraava. Papparainen harjoittelet vähän, niin lähdet taas. Niin, mutta mennään toiseen kulmaan samaan lörrään. Ei siinä mitään. Muuttuuko peliluonne tästä lähtien nyt kovemmaksi? Tässä ottelussa niin mä luulen, Kotka on pikkasen nyt tappiolla. Niiden on pakko yrittää enemmän painaa niin kuin hyökkäysvoittoisemmin. En mä usko, että se kovemmaksi muuttuu. Molemmat joukkueet on taistelevia joukkueita ja kupin mestaruus on kyseessä, niin silloin se on selvää, että silloin pitääkin taistella. No niin pojat. Ja rinki kuntoon sitten. No niin. Tulee mikä hetkellä lepo. Pojat, 45 minuuttia meillä on aikaa näyttää, mistä on kysymys. Jumalauta ja toisiin luottaen. Ja armoton isku. 1, 2, 3. Tekee tostamaan! Kotka tasoittaa, peli tasan 2-2. Kansallinen jalkapallojuhla lähestyy loppua. 2 taistelevan joukkueen hyvätasoinen ottelu on edelleen tasan 2-2. Katsomo varautuu Cupin sääntöjen mukaiseen jatkoaikaan, mikä silti ei merkitse tunnelman laimenemista. Pikemminkin päinvastoin, varsinkin kotkalaiskatsomo kannustaa raivoisasti loppuun saakka omiaan. Enää viime minuutit. Kotka saa kulmapotkun vasemmalta. Voittomaali. Kotkan työväen palloilija on voittanut Valkeakosken Hakan maalein 3-2. Kotkan työväen palloilijat on voittanut Suomen Cupin 4. kerran. Edellisestä voitosta oli kulunut 13 epäonnista vuotta. Välillä jo haalistunut maine kirkastui. Kotkalaisten tavoite oli saavutettu.